Tällä videolla on tarkoitus puhua aiheesta, joka mietityttää varmasti monia sijoittajia, eli verotuksesta. Tarkastellaan, että miten niitä voittoja, rahastoja ja osinkoja verotetaan täällä Suomessa. Ja hyvä muistaa, että jos sä Nordnetin kautta teet sijoituksia, niin Nordnet lähettää nämä kaikki tiedot automaattisesti verottajalle. Eli hyvässä lykyssä sun ei tarvitse tehdä mitään, mutta on hyvä totta kai aina tarkistaa se verottajan ehdotus. Ja lopussa mä kerron vielä muutaman vinkin, miten sä voit optimoida sun verotusta. Aloitetaan luovutusvoittojen verotuksesta. Eli jos sä tulet myyneeksi mitä tahansa osakkeita, rahastoja tai muita arvopapereita ja sulle on syntynyt myyntivoittoa, niin sun pitää maksaa niistä verot. Eli veroja ei makseta siitä koko summasta, vaan vain ja ainoastaan sitä voittosummasta. Eli lähtökohtaisesti, jos sä joudut maksaa veroja, niin sä oot tehnyt silloin voittoa. Eli sijoittamista ei kannata pelätä niiden verojen takia, koska se olisi sama asia kuin se, että sä et kävisi töissä, koska sielläkin joutuu maksaa veroa niistä tuloista. Otetaan esimerkki siitä, että miten se myyntivoittovero lasketaan. Vuonna 2024 pääomatulovero Suomessa on 30% 30 tonniin asti, ja jos ne tulot ylittää sen 30 tonnia, niin sit se joudut maksaa 34%. Siihen 30 tonniin mahtuu siis useampia myyntejä, eli jos sä oot myynyt useita eri osakkeita pois, mutta niiden myyntivoitot on alle sen 30 tonnia, niin sä maksat vaan 30%. Myös tappiolliset myynnit kannattaa pitää mielessä verotusta suunnitellessa. Eli jos sä oot myynyt yhden osakkeen 1 000 euron voitolla ja sitten sä myyt toisen osakkeen 1 000 euron tappiolla, niin nämä netotetaan. Mikä siis tarkoittaa tässä tapauksessa sitä, että tämä tonnin tappio kumoaa tämän tonnin voiton, jolloin sitten sulle ei tule veroa maksettavaksi, koska yhteissumma on 0 euroa. Sitten taas jos voittoja on tonni, tappioita 5 hunttia, eli netotus on 5 hunttia, niin sä maksat veroja siitä 500 eurosta. Ja sitten jos on käynyt niin, että tulee pelkästään tappioita, niin niistähän ei makseta veroa, ja niitä tappioita voi sitten netottaa myöhemmin seuraavana 5 vuotena. Entäs sitten osingot? Osinkojahan sä saat silloin, että jos se yhtiö jakaa tuloksestaan osan sulle, osakkeenomistajalle. Suomessa se verotus riippuu siitä, että tuleeko ne osingot suomalaisesta yhtiöstä vai jostain ulkomaisesta yhtiöstä. Suomalaisesta yhtiöstä saatavat osingot on 15% verovapaata. Eli 15% niitä osinkoja, mitä sä saat, niistä ei tarvii maksaa veroja. Mutta sitten taas se loppuosa, 85%, niin niistä sitten pitääkin maksaa verot. Ja niissä se veroprosentti menee just sen mukaan, että onko se alle sen 30 tonnia vai yli 30 tonnia, eli joko 30% tai 34%. Harva meistä saa yli 30 tonnia osinkoja vuodessa, joten otetaan nyt se 30% tähän yhteen esimerkkiin mukaan. Eli jos 85% maksetaan 30% veroa, niin siitä tulee 25,5. Eli hyvänä nyrkkisääntönä, jos sä saat alle 30 tonnia vuodessa osinkoa, niin sä maksat niistä veroa 25,5%. Ulkomaisissa osingoissa sä maksat veroa myös sinne maahan, missä se osinko on maksettu, plus Suomeen. Tämä ei aina tarkoita sitä, että sä maksaisit veroja enemmän kuin mitä suomalaisista osakkeista, koska Suomella ja muilla mailla saattaa olla erilaisia tämmöisiä verosopimuksia. Ja esimerkiksi USAn tapauksessa, niin sä ensin maksat 15% sinne, ja sen jälkeen Suomessa sä maksat vielä sen loput, jotta se 25,5% tulee täyteen. Saattaa toki olla, että se lähdevero on suurempi kuin se 25,5%, jolloin sä voit sitten hautessas lähteä perimään niitä takaisin verottajalta. Sitten rahastojen verotukseen. Ne on siitä mielenkiintoisia häkkyröitä, että vaikka siellä rahaston sisällä käytäisikin kauppaan, niin rahastot ei joudu maksaa veroja siitä, että jos se on tehty voitollisia sijoituksia. Sä maksat veroja vasta siinä vaiheessa, jos sä tulet myyneeksi sun rahastoosuuksia ja ne on voitolla. Sen 30 tai 34% mukaan riippuen siitä, että kuinka iso se voittosumma on ollut. Pienenä yksityiskohtana toki se, että jos se rahasto on niin sanotusti kasvuosuudellinen, eli ne osingot maksetaan sinne rahaston sisään ja kasvattaa sitä sun rahastoomistusta, niin silloin sä et joudu maksaa niistä osingoista veroa. Mutta jos se on tämmöinen tuotto-osuudellinen rahasto, niin siinä vaiheessa ne osingot maksetaan sun tilille ja siinä vaiheessa sä joudut myös maksaa veroa osinkoverotuksen mukaisesti. Kaikki mitä tässä videolla on nyt tähän asti puhuttu, pätee arvo-osuustilillä. Ja se on yleensä se perustilityyppi, että jos sä lähdet sijoittelemaan osakkeisiin tai rahastoihin. Toinen tilityyppi, miten sä voit lähteä sijoittaa, on osakesäästötili. Se on siitä hyödyllinen, että kaikki voitot ja osingot, mitä sä saat sinne sun osakesäästötilille, niin sä et joudu maksaa välittömästi veroja sinä verovuonna. Vaan siinä vaiheessa, kun sä nostat niitä varoja ulos sieltä osakesäästötililtä, niin silloin sä joudut maksaa niistä sun pääomatuloverotuksen mukaan. Sun kannattaa kumminkin huomioida se, että ulkomaisten osinkojen suhteen sä joudut maksaa joka tapauksessa sen lähdevero sinne ulkomaille, mutta siinä vaiheessa, kun sä nostat niitä varoja ulos, niin niistä lähtee aina se 30%, eli kokonaisverotus ulkomaisten osinkojen suhteen saattaa olla korkeampi kuin arvo-osuustilillä. Sitten kolmas tilityyppi, mihin sä voit laittaa sun sijoituksia Nordnetin kautta, on sijoitusvakuutus.
Sijoitusvakuutus toimii verotuksen suhteen vähän samalla tavalla kuin osakesäästötili, eli sä voit siellä sijoitusvakuutuksen sisällä vaihtaa sijoituskohteita ja saada osinkoja verovapaasti. Sijoitusvakuutuksen verotus toimii vähän samaan tapaan kuin osakesäästötili, eli veroja tulee maksettavaksi vasta siinä vaiheessa, kun sä nostat varoja ulospäin. Suomalaiset ja norjalaiset osingot maksetaan sinne ilman lähdeveroa, ja muiden maiden lähdeverot menee Norjan verosopimusten mukaisesti. Eli loppujen lopuksi se tilin valinta tulee oikeastaan siihen, että millaisia sijoituksia sä tykkäät tehdä. Jos sä tykkäät vaihtaa niitä sijoituskohteita usein, niin silloin saattaa olla, että osakesäästötili ja sijoitusvakuutus olisi parempia kuin arvo-osuustili, ja näillä eri tilityypeillä sä pystyt niiden osinkojen verotuksen optimoimaan just sua varten. Ja sitten vielä loppuun muutama vinkki. Nämä vinkit on varsinkin ajankohtaisia loppuvuodesta, koska Suomessa verovuosi on kalenterivuosi. Jos sä oot tehnyt tuottoa sun sijoituksilla ja sä myyt niitä voitollisia omistuksia, niin sen jälkeen kannattaa miettiä sitä, että pitäisikö myydä myös jotain tappiollisia omistuksia, jotta sä voit netottaa niitä lähemmäs nollaa, jolloin sä tulet maksaneeksi vähemmän veroa. Ja niistä tappiollisista myynneistähän oli hyvä muistaa se, että jos sä teet tappiollisia myyntejä, niin seuraavat 5 vuotta ne tappiot on hyödynnettävissä siinä sun pääomatuloverotuksessa. Vinkki 2. Hyödynnä verottomat myynnit. Vaikka ehkä tämän videon aikana tuntuu siltä, että kaikesta joutuu maksaa koko ajan jonkun verran veroa, niin Suomessakin voi siis myydä verottomasti voitollisia sijoituksia. Mutta se tarkoittaa sitä, että sun pitää myydä alle 1 000 eurolla vuodessa. Se sijoitus on voinut kasvaa vaikka 10 sinne melkein tonniin, tai se on voinut olla ihan vain joku 900 euron sijoitus, joka on kasvanut just sinne tonniin, ja sitten kun sä myyt sen, niin sä et joudu maksaa veroja kummassakaan tapauksessa. Kunhan se myynti tai myynnit sen vuoden aikana alittaa sen tonnin. Eli kyseessä ei siis ole tonnin tuotto, vaan nimenomaan ne kaikki myynnit yhteensä. 3. vinkki, eli hankintameno-olettama. Eli jos sä oot omistanut sen sijoituksen yli 10 vuotta, niin sä voit veroilmoitusta tehdessä käyttää hankintameno-olettamaa, jossa sitä voittoa laskettaessa käytetäänkin 40% siitä myyntihinnasta sun hankintahintana. Eli jos osake on noussut tosi paljon ja sä oot pitänyt sitä yli 10 vuotta, niin saattaa olla verotuksellisesti edukkaampaa sulle käyttää mieluummin hankintameno-olettamaa, kuin paljon sä oot todellisuudessa tehnyt tuottoa sillä. Ja jos otetaan vielä esimerkki, niin sä oot sijoittanut 100 euroa johonkin osakkeeseen, sen jälkeen se on 10-kertaistunut, se on tonnin arvoinen, sä oot pitänyt sitä yli 10 vuotta, ja jos sä lähtisit maksaa veroja nyt sen mukaan, että se osake on 10-kertaistunut, niin sä joutuisit maksaa veroja siitä 900 eurosta, mikä on sitä voittoa, mutta koska sä oot pitänyt sitä yli 10 vuotta, sä voitkin käyttää hankintameno-olettamaa, jossa käytetään 40% siitä myyntihinnasta, niin silloin sä maksatkin veroja vain 600 eurosta. Jos sä oot pitänyt sitä osaketta alle 10 vuotta, niin sä voit käyttää 20% hankintameno-olettamaa. 4. vinkki koskee näitä eri tilityyppejä. Muista hyödyntää osakesäästötiliä sekä sijoitusvakuutusta, koska siellähän ne myynnit oli verovapaita. Eli jos sulla tulee tehtyä useampia ostoja ja myyntejä vuoden aikana, niin sillä osakesäästötilillä ja sijoitusvakuutuksessa sä saat sen korkoa korolle periaatteen toimimaan kovempaa, koska sä et tuu maksaneeksi veroja siinä välissä. Verot maksetaan vasta siinä vaiheessa, kun saatat niitä varoja ulos sieltä. 5. vinkki. Lahjoita osakkeita. Joskus se lahjoittaminen saattaa olla verotehokkaampaa kuin se, että sä myisit ja antaisit niitä varoja eteenpäin seuraaville sukupolville. 6. vinkki, eli kulut. Sijoitustoimintaan kun kuuluu kuluja, niin niitä voi käyttää vähennyksinä siinä sun verotuksessa. Välityspalkkiot sisältyy aina niihin sun osto- ja myyntihintoihin, ja Nordnet välittää ne suoraan verottajalle, joten sun ei tarvitse huolehtia niistä. Mutta välityspalkkioiden lisäksi sijoittamiseen voi liittyä myös muita kuluja. Eli jos sä oot ostanut jotain sijoituskirjallisuutta tai maksanut jostain analyysipalveluista, niin ne voi yrittää myös vähentää verotuksessa. Eli ne kaikki asiat, mitkä edesauttaa sitä sun sijoitustoimintaa, niin sä voit mahdollisesti saada vähennyksiä niistä verotuksessa. Ja tähän kuuluu myös sijoituslainat. Eli jos sulla on vaikka Nordnetin kautta ollut sijoitusluotto käytössä, niin Nordnet ilmoittaa niistä ne korot suoraan verottajalle ja nekin menee sinne vähennysten puolelle. Tässä varmaan ne tärkeimmät asiat sijoitusten verotuksesta Suomessa. Ja hyvä muistaa, että jos sä Nordnetin kautta teet sijoituksia, niin Nordnet lähettää nämä kaikki tiedot automaattisesti verottajalle. Sen jälkeen sä saat sen veroehdotuksen heiltä. Sen jälkeen kannattaa totta kai vielä tarkistaa kaikki läpi, että luvut täsmää. Ja sen jälkeen totta kai, jos sulla on niitä jotain vähennyksiä tehtävänä, niin muista tehdä ne sinne veroilmoitukseen. Ja kaikkiin verotuksiin liittyvissä asioissa totta kai kannattaa mieluummin olla yhteydessä sinne verottajan, koska ne on vähän niin kuin teidän välisiä asioita. Jos sä koet tämän videon hyödylliseksi, muista pistää peukkua, pistä meidän kaikki somekanavat seurantaan. Nähdään seuraavilla videolla. Moro!